Kuninkaanliikkeestä Ville, moi. Seuraavaksi katsotaan, mitä löytyy Pukin kontista laskettelijalle. Eli ensimmäisenä laskuhanskat, lämpimät, vedenpitävät ja hyvällä gripillä. Löytyy rukkanen ja löytyy hanskaversio. Sitten sieltä löytyy Termikin lämpösukka, akkukäyttöinen. Kaikille, ketkä talvella ulkona liikkuu, tosi monipuolinen ja pitää jalan lämpöisenä. Sitten löytyy laskukypärät, visiirimallit. Eli ei tarvii enää erikseen ostaa laseja. Sitten sieltä löytyy laskureppu, eli niille, ketkä käy esimerkiksi alpeilla. Eli reppu on tosi tukeva ja se saa helposti sitten auki, eli saadaan otettua lumiturvallisuusvälineet sieltä. Selässä on pieni selkäpanssari, eli tuo vähän turvaa siihen. Tosi tukeva lantiovyö. Ja sitten vielä varustekassi, eli iso selkään laitettava kassi, mihin saa sitten kaikki varusteet samaa. Eli siellä on sitten monot ja kypärät ja kaikki muu mahdollista. Siinä oli muutama lahjavinkki laskettelijalle. Tervetuloa Kuninkaalle!